Samahan tuo. Meneköhän tuo kuvan fotokamera taas ihan. Enpä tii. Sano pienpoika. Niin. Siitä vaan sitä sitten. No niin, 4 vasen loiva alku yli. 3. Oikein nopea plus. 3. Pikkunyppy täys ja oikein helppo yli. 4. Lyhyt oikein K. 5. Oikein nopea. 7. Oikein eri pidä. Ja vasen K. 4. Oikee K. 3. Lyhyt oikee 3. Vasen hidas. Jatkuu vasen täys. Ja oikee täys 3. Vasen eri plus. 5. Pikkunyppy täys 3. Huomio vasen nopee. Pidä. Ja oikee nopee. Aukee. 7. Oikee K yli. 6. Huomio oikee K. Pidä. Ja vasen nopee ylös. 6. Oikee helppo. Jatkuu oikee K. 5. Huomio vasen nopee. 8. 1. Pitkä vasen eri. 7. Oikein täys ylös. 6. Vasen eri. Ja oikein eri ylös. 3. Tää on kyllä vasen koona menee ihan. Ja oikein K. 5. Vasen K. 3. Oikein eri plus. Ja vasen eri plus 5. Vasen täys yli sumppu 6. Vasen täys 3. Huomio oikein K. Pidä ja vasen nopee ylös. 3. Vasen täys 5. Vasen eri 3. Vasen täys. Ja oikein K yli. 3. Oikein eri. Maali 5. Miten tuli? Ajallisesti ihan ok. Se koko ajan puhistuu tuo ura. Niin, totta kai se. No, kyllä Niin. Huomaa ihan, että... No niin. Näinhän se on. Vasen eri. 4 vasen K yli sumppu ahdas. 5. Oikein eri. Ja alas ahdas. 6. Oikein helppo. Huomio 2. Oikein nopea. Pidä ja vasen K. 4. Oikein täys 5. Oikein täys yli 6. Oikein eri plus 3. Vasen eri pidä 3. Oikein K 61. Vasen K 3. Pikkunyppy ja vasen nopea plus. Pidä 2. Oikein nopea ahdas. 61. Vasen täys 8. Pikkunyppy oikein K. 100. Huomio oikein nopea. 7. Vasen K. Jatkuu vasen helppo. 7. Huomio oikein nopea pyöree. Pidä ja vasen K. 5.
51. Vasen K yli 6. Huomio. Vasen helppo jatkuu, vasen nopee. Pidä ja oikein nopee. 3. Nyppy täys 5. Oikein helppo. Ja vasen täys. Ja oikein helppo. Huomio jatkuu oikein hidas. 61. Vasen eri. 5. Oikein eri. Pidä ja vasen K. 81. Vasen nopee. 5. Vasen helppo yli 5. Vasen helppo yli 4. Vasen nopea plus loiva alku. 2. Oikein nopea plus. Lopussa yli loiva alku. Maali. Oli varmaan taas vähän parempi. Oli. On se selvä, kun se putsuu tuota urraa. Niin. Siis kyllähän se löysi sitä vähän. Niin. Tää iskariakin. Vittu kun en näe kyllä yhtä, onko missään mitään. Ei mitään haju. Onkohan se ottaa siitä. Ei se vielä voi sen kärriä. Tuo on kyllä laitettava paino. Rupiaa huurumaan. Onko se penkas? Nyt mennään hankkiin. Jätkät on siellä. Niin, no oli tuossa jo vahis. Tullaanhan noin tuolta. Tullut. No niin, keppi katkes perkele Subarus. Häh? Keppi katkes Subarus. Mihin? Ei kun Puuppola. Niin. Puuppolan pojaa. Kyllä se vähän, no en tiedä, vittu johtuu, nyt ei tästä johtuu se tuosta, että uraputki sattuu vaan. Niin. No osi siitä. Alkuun tuntui tuossa, että otti hirveitä luusuja, mutta sitten se tuntuu taas tuolla jossain, että... Niin. Mutta siis alkuhan onkin ihan tuommoista pöperää. Niin, mutta pystyyhän siinä nyt menemään vähän paremmin, kun se on se urakin puunta, niin, mutta se on vähän vaikea. Ruppee tulemaan se oma ajolinja siihen. Niin. Vähän vaikea on sanoa, kun tullaan kato nyt se oma ura jo siihen. Tää alkuhan on pöperö, siinä meni ihan samalla tavalla. Hirveitä kato aikaparannuksia tullaan nyt niinku ihan sekuntisotalla. Niin. Tuollahan se menee missä on puhas ura, mikä on oletettu siinä rallissa. Niin siellähän nyt menee jo ihan jollain niinku. Ei karkkaile yhden äkin. Niin. Niin. Hellurei on pillu ruotsiksi.